Se on moro. Tässä metsässä on maailman pisimpiä puita, eli punapuita. Tämmönen 200-300 jalkaa, eli tuommoinen 60-90 metriä korkea punapuu on iältään semmoisen 1000-2000 vuotta vanha. Että siinä on puulla ikää. Ja näitä kasvaa aika pienellä alueella maailmassa, eli täällä Pohjois-Kaliforniassa ja tuossa ihan Oregonin eteläosissa. Tää on Pohjois-Kalifornia ja täällä näiden puitten halkasia on, sanoisin äkkiseltään, noiden isoimpien, niin semmoista 5-6 metriä ehkä. Mutta sitten tässä on tämmönen puu, joka on saanut lempinimen korkkiruvipuu, niin on samaa ikäluokkaa, mutta ihan tarkkaa käsitystä tästä mulla ei ole, että minkä takia niin tää on tämmöiseen muotoon mennyt, mutta kyllä se pitkä on sekin. Onko tässä niin kuin useampi puu? Näyttäisi niin kuin, että noi yhtyy tuolla ylhäällä, taikka tuossa sanotaan puolen välin tietämillä, ja niin tota, että onko siihen niin kuin joku salama iskenyt aikoinaan vai tota, niin mitä tälle on tapahtunut. Tässä on kumminkin ihan vieressäkin on selkeästi eri puita. En tiedä, onko niillä sitten samat juuret, että on jotenkin juuri vesasta lähtenyt, mutta onhan toi ihan tuommoinen niin kuin monta metriä leveän kanootin näköinen tuossa toi keskellä oleva puu. Ja sinne on ihmiset täällä kulkenut tuonne sisälle. Katsotaan, päästäänkö me kurkkaa, minkälaista on punapuun sisällä. Hiski Salomaa laulu aikoinaan, kun torppansa laittaa punapuun kantoon, mutta nyt ollaan siellä, ei nyt kannon sisällä, vaan punapuun sisällä. Ja kuten näkyy, niin tämmöstä punertavaa. Toi näyttäisi olevan, kun on ihmiset kiipeillyt tossa, että on kulunut toi harmaantunut osa pois. Ja kyllä nää nyt näyttäisi ehkä, että siinä on niin kuin puut yhdistyy ja sitten no, pari pienempää puuta tossa, niin kasvanut siihen samaan yhteyteen. Hyvin huomaa sen, kun ei ole oikeastaan mihinkä muualle tuolla metsässä menty, mutta kun internetistä löytää tiedon, että vähän erikoisempi puu, niin kyllähän siellä sitten on sitä käyty katsomassa monta kertaa. No, juuret on yllättävän liposia. Täällä on kosteuttakin aika lailla, koska punapuu vaatii semmoisen hyvin kosteen ilmaston menestyäkseen ja kasvaakseen suureksi. Muistaakseni Irvinin asunnossa oli kanssa Ryysyrannassa oli punapuusta tehty kattolaudotus, mutta punapuu nykyään on rauhoitettu, että enää niitä ei ole saanut, muistaakseni 60-luvun jälkeen ei ole saanut enää tehdä. Noista puista ehkä näkyy jollain tavalla sitä pituutta. Muutetaan niin sankkaa tässä monin paikoin, että sitä on hirveän vaikea näyttää, kun ei sieltä näy mitään. Ei noistakaan nyt näy mitään muuta kuin latvuksia, mutta siellä se jossain lähellä 100 metriä varmaan huitelee toi latvaus. Tuossa muutaman sadan metrin päässä sitä korkkiruvipuulta, niin on tämmönen, joka on nimetty mielikuvituksellisesti Big Treeks, eli isoksi puuksi. Siinä sanotaan, että sen korkeus on 87,2 metriä tuossa taulussa, mutta tuossa oli uudempi taulu, jossa sanottiin, että olisi yli 90 metriä. En tiedä, onko sitten tarkemmin mitattu vai onko kasvanut. Halkaisija 7,2 metriä ja ympärysmitta 22,7 metriä ja noin 1500 vuotta vanha
Ja eipä siitä käynyt kauheasti näy sitten sitä latvasta, mutta toi alkaisija on kyllä toi yli 7 metriä, niin se on kyllä ihan hyvän kokoinen puu. Katsotaan vähän lähempää, minkälaista toi on. 1500 vuodessa niin on vähän sen on toi, ei tietysti tää pinta on ihan niin vanhaa, mutta vähän tommonen niinku olisi laudoilla vuorattu niin toi ulkopinta. Niin, muistelin tuossa äsken, että 60-luvulla olisi nämä viimeisetkin punapuut suojeltu johtuen varmaan siitä, että kaikki muut paitsi ne suojelumettät oli silloin hakattu viimeistään 60-luvulla pois. Tuossa ajettiin joitain vuosia sitten yhden semmoisen ison punapuun läpitte, mistä oli 60-luvulla tehty tie läpi, ja se sanoi silloin se rahastohoitaja, että hän oli siellä melkein 50 vuotta joka päivä myynyt lippuja siihen puun läpiajoon, ja se oli silloin se mettä hakattu 60-luvulla, mutta ne oli niin isoja, muutama puu siinä, että ne oli jätetty sinne, mutta toki pienempiä kuin toi Big Tree. Ja nämä kaikkihan ei ole mitään 1000-2000 vuotta vanhoja, vaan se pituuskasvu heikkenee. Silloin tuossa näkyy yksi tuommoinen kuivanut puu, joka sitten varmaan jossain vaiheessa kaatuu. Että kyllä näistä niin kuin suurin osa noista isoista on vähintään metrin, mutta monet sitten 3 metriä ja tämmöistä halkaisijaltaan, mutta niin kiertokulku on se, että kun ne tulee tiettyyn ikään, niin sitten ne mötkähtää maahan, mutta kun se ikä on aika korkea, tietysti voi jotain tuulivahinkoja sun muita tapahtua, niin en osaa sanoa, toi vuosikasvurenkaita joistain on nähnyt, niin sen verran näkisin, että aika reippaasti kasvaa, mutta ei mitään senttejä vuodessa, että niin tuossa on yksi aika vanhan näköinen, ilmeisesti kaatunut joskus, ja on moottorisahalla vedetty poikki, niin siinä nyt jollain tavalla esimerkiksi tuossa näkyy noita vuosirenkaita, niin ei toi nyt hirveästi toi kasvu niin poikki. Sanotaan semmoinen hyvälaatuinen, hyvä nopeasti, hyvin kasvanut kuusi, niin Suomessa niin se voi saavuttaa ehkä tommosen. Mutta sitten kun sitä ikää tulee, tuossa on jonkun verran isompaa ollut, että onko ollut aurinko tuolla syrjällä, niin taikka muuten tullut vettä, niin satanut tuosta suunnasta, niin siinä on semmoista lähemmäs sentin, on ihan muutama, mutta tuommoista 5 millin luokkaa näyttäisi olevan vuosikasvu, eli senttihalkasijaan. Sattukin tässä tiellä semmoinen paikka, että niin tuossa on aika tuore tuulivahinko ja sikäli harvinainen tilanne päästä näkemään tuommoista ihan tuoretta punapuun pintaa. Aika silpuksi on mennyt tää puu haljennut kovin mielellään, niin epäilisin, että se tarkoittaa sitä, että se on sitten poikkisyinen aika vahvaa puuta, ja tuossa näkyy kyllä tosi hyvin nyt se punaisuus ja näkyy syyt hyvin, ja tosiaan kasvu on semmoista suomalaisen kuusen luokkaa, mutta suomalainen kuusihan nyt on 70-80 vuotta, niin siellä on jo maan nousemaan ja se alkaa olemaan taputeltu sitten ikänsä. Tämä on kaatunut tähän tielle poikittain ja raivattu sitten nämä silput moottorisahalla vedetty pätkiksi ja tuupattu vaan tähän. Ajatuksena on varmaan tietysti, että nämä saa jäädä tänne mätäneen, jolloin se olisi mahdollisimman luontainen elinympäristö, mutta eihän niitä nyt tielle voi toki jättää. Tuossa on katkennut puu kans, mutta veikkaan, että siitä voi olla jo 1000 vuotta aikaa, kun se on katkennut. On ollut iso puu aikoinaan ja veikkaisin, että sitä 6 metrin luokkaa halkaisin. Ja näitä tämmöisiä 2-3 metrisiä puita, niin näitä on täällä sitten niin ihan vieretysten kasvaa. Se on kyllä tosi yllättävää, että näin isot puut saattaa kasvaa niin kuin näinkin lähekkäin. Ihan terveinä sillä, että ne ei ole toisiaan niin kuin häirinnyt. Että ne on välillä ihan kiinni toisissaan.
jos sekin on joku ainakin 4 metriä alkasijalta. Ja kyllähän tää ihan vähän hämärä keli alkaa jo. Ilta on 6:30. Vähän hämärä täällä on. Tässä on aika kauan sitten kaatunut puu. Veikkaisin, että ainakin 100, mutta todennäköisesti 100 vuosia. Siinä on jo tukkimitat täyttävää puutakin kasvaa ton juurakon päältä. Tää ainakin 5-6 metriä on ollut halkasijalta, mutta tuosta on voinut tuosta rungosta mädäntyä jo paljon pois. Tää juurakko on, sanoisin, että halkasijaltaan niin pitkälti 20 metriä. Siellä on tuommoinen kapea väli, että onkohan se haljennut vai onko siinä 2 puuta kasvanut ihan kylkikyljessä. Maailman pisin puu on punapuu ja se on tosiaan tällä alueella tuohon suuntaan ehkä muutama maili. Sitä paikkaa ei ole tarkkaan kerrottu, koska toisin ei haluta hirveästi ihmisiä. Se 2006 vuonna kaksi luontoaktivistia sen oli pongannut. Se on 116 metriä pitkä, nimeltään Hyperion. Ja se tosiaan, niin sinne ei mene polkua. Siinä on jyrkkää mäkeä, se on semmoisessa rotkon pohjalla kasvaa, eli siellä on hyvin suotuisat olosuhteet, sinne virtaa vettä, siellä on sumunen ilma useimmiten ja puu on noin 1500 vuotta vanha. Se on tuntuu olevan yleinen arvio täällä näille tosi isoille puille. Se, että se on vaikea kulku sen maaston takana, niin se on syy, että miksi mä en nyt näytä sitä tällä videolla. En viitti sinne lähteä rämpiin. Ja toinen syy on se, että siinä nyt ei ole loppujen lopuksi mitään ihmeellistä nähtävää, koska noin kaikista isoimmat ja pisimmät punapuut, niin ei niistä oikein saa millään kuvaa. Ne menee tuonne taivaalle johonkin. Ja sitten siinä on vielä semmoinen yksi seikka, että vaikka sitä ei ole oikein julkisesti missään kerrottu, niin noin jokut harrastajat on sitten sen löytänyt ja sinne on mennyt ihmisiä käymään, niin se on vienyt kaikkia roskaa ja kuluttanut sitä luontoa, niin se, sinne meno on nykyään kielletty. Sitä saa $5,000 sakkoa maksimissaan tai 5,5 vuotta vankeutta. Ja mä en nyt haluaisi 1,5 vuotta vankilassa viettää sen takia, että mä menen sinne kuvaan. Nämä kuvaan sen sijaan tässä on muutaman puun rykelmä, joka menee kans tonne niin pitkälle, ettei sitä niin kuin ihan pystyt näyttämään tuossa, mutta tuossa on kyllä hurjan kokoisia ryhmittymiä. Tuossa on tosi vanha kanto tommonen, joka on kierteellä lähtenyt kasvaan. Veikkaan, että on ollut tommosena kantomökkylänä jo satoja vuosia ja tässä on sitten niin terveen näköisiä, ihan hyvinvoivan näköisiä, mutta varmaan näilläkin se 1000 vuotta per puu on ikää, että niin on kyllä vaikuttavan näköistä, kun tässä menee, mitä mä sanoisin tonkin puun halkaisijaksi tästä tyvestä, kyllä se semmosen 6-7 metriä ainakin on ja tuossa on varmaan ehkä tommonen kannantöpö, niin veikkaan, että on vielä enemmänkin se, mutta on tuossa aikoinaan silloin tuolta luin, että ei ihan 60-luvulla vielä kaikki ilmeisesti rauhoitettu, että ihan 90-luvulla astikin joitain alueita hakattiin ja sinne on sitten levinnyt muuta puuta, että tämä punapuu metsäalue, niin vaikka tämä nyt jonkun kokoinen on, niin kyllä niistä suurin osa on hävinnyt siitä ihmisen tekojen seurauksena, mutta onneksi nyt on jäänyt näitä tänne sitten jonkunmoinen määrä, niin
mistä voi nauttia ja katsella. Täällä pidetään huolta siitä tosiaan, että tämä luonto uusiutuu, että niin uutta punapuuta kasvaa, vaikka puu on äärimmäisen uhanalainen, niin kyllä tässä nyt semmoinen alue on varmaan, että se ei ihan pois ole kuolemasta täältä. Mutta tämä on tosiaan ainoa paikka maailmassa, missä tämän tyyppistä punapuuta kasvaa. Että jotain sukulaista, tai itse asiassa ei edes kauhean läheistä sukulaispuuta, että tämä on sen puulajin ainoa edustaja, jostain luin, että mikä on jäänyt sitten maailmalle oleen, että niitä on ollut silloin joskus lajeja kauan sitten, kun tämä luonto on ollut vähän kosteempi, niin on ollut olemassa, mutta tämä Kalifornian punapuu on sitten viimeinen lajin se edustaja. Sitten on tämä sekuja, joka on vielä leveämpi, maailman suurin puu on sekuja, mutta niin ne ei kasva ihan yhtä pitkiksi. Että tämä on pisin puulaji, mitä on ollut. Tuossakin on melkomoinen rykelmä. Siinä on jäänteitä jostain vanhasta puusta tai vanhoista. Ja sitten on useampia terveitä yksilöitä kasvaa ihan samassa nipussa. Siellä on korpikuusen kannon alla mörrimöykyn kolo. Ja taas jäänteitä menneestä elämästä. Näitä on yllättävän paljon, näitä tosi vanhojen puitten jäänteitä. Veikkaisin, että ne säilyy todella pitkään ennen kuin häviävät tänne luontoon. Tässä on ollut. On varmasti yli 7 metriä halka sieltä. On ollut tämä puu. Joo, tämmönen video punapuista. On kyllä vakuuttavan näköistä metsää. Se on moro.